Hei, minä olen Anna. Rolle, mitä sinä teet? Terve, Anna. Minä parantelen autoani. Vai parantelet? No annas, kun minäkin autan. Hyvä, auta. Vau, mitä sanot? Emmekä tehneetkin Rollen kanssa hienon auton. Wow. Onpa tässä edessä valtava kauha, eikö olekin? Hei, auton renkaathan ovat minuakin korkeampia. Vau. Tämähän on todellinen monitoimiauto. Siinä on jopa kaivinkoneen kauha. Monitoimiauton lavalta löytyy vielä tiejyrää. Tiejyrä! Anna sun, minä vähän ajelen. Näitkö? Tässä on vielä painava kuula rakennusten purkamista varten. Ja tässä on ohjauskoppi. Katso, miten korkealle työmaa-auton lava nousee. Tämä on auton merkki. Nyt kaikki ihailevat uutta autoani. Ja vielä autosta löytyy sireeni. Huomioni, vau! Pikku tarvitsee apuamme. Matkustetaan uudella autollani. Minä olen Puski. Ja minä olen kartanlukija. Minä ohjaan kaivinkonetta. Ja minä ohjaan nosturia. Katso, miten monta hauvaa mahtui autoon. Ryhmä Hau menee pelastamaan Rikun ja minä jään vartioon tukikohtaan. Riku, me tulemme auttamaan sinua. Auttakaa minua kääntämään tämä autoni. Minä käännän sen kaivinkoneen avulla. Hienoa työtä! Kiitos, Ryhmä Hau! Voi ei! Tiellä on esteitä! Ei hätää! Poistamme esteet! Vapautettu. Odottakaa, en ole vielä valmiita. Ensin tie pitää tasoittaa. Hyvä, tehtävä on suoritettu. Hienoa, Ryhmä Hau. Nähdään pian. Palataan tukikohtaan ja kerrotaan kaikki Annalle. Yeah!
hienoa työtä! No kertokaa, miten teidän uusi auton oikein toimii? Täydellisesti! Siinä on todella mukava tehdä töitä. Korkeus on täydellinen. Ja ergonomia vailla vertaansa. Ihanaa, että olette tyytyväisiä! Mitä sinä pidät tästä uudesta autosta? Tykkää videosta, seuraa kanavaani ja katso heti, mitä teemme seuraavassa videossa. Nähdään taas! Hei hei!